Janne Tiljander Nurmijärveltä ja Volvo FH16. Tähän on laitettu valorautaa, helmaputkea, tuulihöyliä, pystyputket, alas, spoileria ja kaiken näköistä pientä valoa. Putkethan mulla on ollut jo 3 autossa, että se on ihan Artun kanssa tullut jo monen vuoden takaa tutuksi tää homma. Ja Volvolla ne on sitten asennettuna joko Riihimäellä tai Vantaalla. No hyvin on homma toiminut ja laaserin työvalot ja lisävalot on ollut hyviä. Siis ja 5 vuoden takuu, että se on yksi mikä on sitten pitänyt tässä laaserin merkissä.